Hyvää iltaa! Nyt on taas Piru-tarinoiden aika. Tämä on sellainen sarja, jossa minä luen vanhoja satuja, jotka käsittelevät paholaista jollain tavalla. Minä aloitin tämän sarjan, koska minun mielestä on tosi kiva kuunnella itse tarinoita. Ja minä ajattelin, että minulla voisi olla itsellänikin jotain annettavaa. Tällä kertaa luen lyhyen, mutta ytimekkään ruotsalaisen Piru-tarinan nimeltään. Paholainen ja maanviljelijä. Eräs varakas maanviljelijä oli kerran palaamassa torilta kotiin. Hän oli tuskin ennättänyt kaupungin ulkopuolelle, kun huomasi paholaisen. Tämä seisoi tien varrella metsänvartijan asuun pukeutuneena ja huuteli: "Ota minut kyytiin, meillä on sama matka." Maanviljelijällä ei ollut tapana tarjota kenellekään kyytiä, mutta koska hän pelkäsi paholaista, hän pysähtyi ja kehotti tätä nousemaan kärryille. Yksi piiskan sivallus ja matka jatkui. Matkallaan he joutuivat ajamaan erään kylän halki. Siellä heidän tielleen osui vanha mies, joka turhaan yritti saada itsepäistä sikaa kulkemaan portista. Sika juoksenteli tiellä ja aivan kuin kiusallaan rypi jokikisessä lätäkössä. Vanha mies äksyili sijalle, huitoi kepillä ja huusi äänensä käheäksi: "Piru sinut periköön, senkin likainen sika!" "Ei, mutta kuulitko tuota?" maanviljelijä sanoi paholaiselle. "Siinähän sinulle on sika. Kai helvetissäkin makoisalle sian kyllykselle on käyttöä." "Ei tuo mies tosissaan ollut," paholainen hymyili. "Itse asiassa hän on sijastaan hyvin onnellinen." He ajoivat eteenpäin, kunnes saapuivat toiseen kylään. Keskellä tietä istui likainen pikkupoika ja leipoi savikakkuja. Jostain juoksi äkkiä nuori nainen pojan luo, veti tämän tien sivuun ja huusi vihaisella äänellä: "Enkö ole sanonut 100 kertaa, ettei maantiellä leikitä? Yhtenä kauniina päivänä joku vielä ajaa ylitsesi. Vanha vihtahousu saisi tuommoisen pojan viedä." Nainen läimäytti poikaa kaikuvasti. Maanviljelijä iski silmää paholaiselle. "Ja nyt sinulle jo ihmisen sielua tarjottiin. Ota kun kerran saat. Ajattele sentään, mitä sanot." Paholainen nauroi. "Et kai tosissasi luule pojan äidin tarkoittaneen, mitä hän sattui sanomaan? Olisihan sinun pitänyt huomata, millä rakkaudella hän antoi pojan vesselille korvapuustin." Maanviljelijä irvisti, maiskautti hevosille ja he ajoivat eteenpäin. Äkkiä maanviljelijä osoitti sormellaan: "Näetkö nuo punaiset katot lähellä metsän reunaa? Siellä on minun kotikyläni, enkä aja sitä pidemmälle." Mies piiskasi hevosia, sillä hän toivoi pääsevänsä epämiellyttävästä matkustajasta eroon niin pian kuin mahdollista. Pian he saapuivat kylään. Hauraan näköinen vanha rouva oli kääntämässä multaa mökkinsä edustalla puutarhassa. Kuullessaan kärrynpyörien rahinaa maantieltä, nainen kääntyi katsomaan ja rypisti otsaansa. Eikä ihme, pari päivää sitten rikas maanviljelijä oli antanut ainoalle vuohelle sellaisen selkäsaunan, että vuohi ei nyt pystynyt ollenkaan antamaan maitoa. Eläin oli kyllä omiin lupineensa tunkeutunut maanviljelijän alueelle, mutta kuinka joku voi olettaa, että vuohi pystyisi tietämään, milloin se on joutunut jonkun maanviljelijän laitumelle? Vanha vaimo juoksi puutarhastaan maantielle ja heristeli nyrkkejä maanviljelijälle: "Sinä itsekäs olento! Paholainen saisi kiikuttaa sinut helvetin tuleen, niin että kunnon ihmiset voisivat taas elää ja olla rauhassa."
Nyt maanviljelijä istui jäykkänä kuin patsas, eikä rohjennut sanoa sanaakaan. Piru sen sijaan rähähti pirullisesti. Tämä vaimo varmasti myös tarkoitti sitä, mitä sanoi. Tulehan sitten ilman mitään selityksiä. Pitemmittä puheitta Piru vei maanviljelijän suoraan helvettiin. Tämä tarina oli tosiaan lyhyempi kuin edellinen. Ja kuten minä sanoin, lyhyt mutta ytimekäs. Minä tykkäsin siitä, miten tämä Piru oli valinnut maanviljelijän jo ihan alussa tavallaan kohteekseen tai uhrikseen. Ja sitten lähti kuitenkin hänen mukaansa ja seurasi vähän tämän elämää ja ajatusmaailmaa. Lyhyesti sanottuna, tämä oli tarina siitä, miten pilkka osuu omaan nilkkaan ja karma on bitch. Toivottavasti tykkäsitte tästä tarinasta ja olisi tosi kiva lukea kommentteja, ihan minkälaisia vain. Näihin pirullisiin tunnelmiin, moi!